startin testaus. On tämmönen akku tässä. Plussa ja miinus. Tuohon. Plussa. Vimpellään startti. Tämä tästä auki. Noin. Sitten tässä näköjään pyörii ihan käsiinkin. Tuolla säädetään tuolla keskiruuvilla. Ei oo kuulemma niin tarkkaan tää. Tämä reikä tänne päin, sitten nämä kaksi pientä reikää tämä tuon mukaisesti. Tyyn mukaisesti. Täällä ei ole yhtään tämmöistä. Luusta auki. Täällä on ruuvi. Tuolta puuttuu. Tuommoinen tehdä tuolle. Ja tuo korjata. Tuommoinen vaan tuo.
nopeusvajeri poikki. Se oli tämmönen. Aivan erilainen tämä tuo pää. Tämä on jostain skootterista. Piti leikata tämä Stefatalta pois. Jospa tämä menis. Siinä olisi eheä vajeri.